Helsinkiläinen muotisuunnittelija Amer Hassan on erikoistunut iltapukujen ja häämekkojen suunnitteluun ja ompeluun. Hän valmistaa puut itse täysin käsityönä alusta loppuun pienimpiä yksityiskohtia myöten. Syyrialaistaustainen Hassan muutti Suomeen vuonna 2014 ja on sen jälkeen suunnitellut ja toteuttanut useita iltapukuja Suomessa muun muassa Linnan juhliin ja Miss Suomi-kilpailuihin. Vuonna 2019 Hassanin suunnittelema kultainen Janniina Alhon yllä nähty iltapuku äänestettiin monessa mediassa Linnan juhlien kauneimmaksi. Hassanilla on alalta jo yli 20 vuoden kokemus. Hän on pukusuunnittelun vankka ammattilainen ja käynyt useita alan kouluja Syyriassa, Libanonissa ja Suomessa. Hassan näkee mekkojen valmistamisen luovana keinona ilmaista itseään ja ajatuksiaan samoin tavoin kuin maalarit ja tanssijat ilmaisevat itseään taiteen kautta. Häntä kiehtoo myös alan visuaalinen puoli. Mä haluan tehdä jotain kaunista ja mekkojen tekeminen on mun mielestä toitetta. Hassanilla on oma luova ja uniikki käsiala. Alexander McQueen on hänen tyyli-idolinsa. Ideoita mekkoihin Hassan poimii muun muassa luonnosta. Linnut inspiroi mun, joskus tulee jotain myös holloideoita. Muotisuunnittelijan uran Hassan aloitti jo 2000-luvun alussa Syyriassa. Libanonin pääkaupunkiin Beirutiin hän muutti vuonna 2005 ja hän on suunnitellut mekkoja lukuisille libanonilaisille ja syyrialaisille julkiksille ja taiteilijoille. Libanonissa suunnittelee monelle laulajille mekkoja. Hassanin mukaan Libanonin ja Suomen muotimaailma eroavat toisistaan paljon. Libanonin tyyli on Suomea rohkeampi, värikkäämpi ja suurieläisempi. Libanonissa halutaan isot mekkot ja isot juhlat, mutta Suomessa tuuli on yksinkertainen ja vaatimaton. Muotisuunnittelija Amer Hassan pyrkii työssään kunnioittamaan luontoa ja mahdollisuuksien mukaan kierrättämään materiaaleja. Hän painottaa, että aina ei tarvitse tehdä uutta, vaan myös vanhasta mekosta on pienillä muutoksilla mahdollista tehdä uusi. Mä tykkään luonnon materiaalinen ja kierrättää. Esimerkiksi kivi ja paperi ja muovi. Mä haluan tehdä Pariisissa haute couture muotishow.